Moi vaan kaikille, meikäläinen Master. Hei, oikein paljon tervetuloa muuminatutkan pariin. Ja joo, hei, tosi paljon tuli viimeksi kommentteja, että tuota siihen puumiekkaan, mikä siinä välähti, niin olisi tullut luuttin kolmonen. Mutta joo, mä en, ol, en teh, olisi tehnyt edes sillä mitään, koska se oli siihen puumiekkaan. Niin sitä nyt ei oikein millään saattaa mun timanttimiekkaan... Ja sitten myös se, että näköjään se Lutin kolmonen sitten on mahdollinen, mutta en mä nyt oikeastaan tarvitse sitä. Jos mä nyt joskus hankin sit lisää expaa, niin sit mä voin hankkia, tai riittää, että mä saan toisen Lutin kakkosen ja sit mä voin yhdistää ne. Mutta tällä hetkellä ei sillä ole mitään väliä. Käydään, hetkinen, mä voisin ottaa vähän tota viljaa messi, niin saadaan sitten tehty myös lisää noita lehmiä. Paljonkohan tästä tulee, mä voin vaan kuvitella. Tänne paljonkaan Lutin kolmosa on tullut, hmm, en tiedä, mutta tääkin riittää varmasti ihan loistavasti. Missäkään mulla tuolla on vilja? ruokakelka, ruokakelka just vähin, niin ihan hyvä, että tuota, no, Nyt saadaan tästä sit, sitäkin ei tarvitse noita peltoja käydä vetelemässä, kun voidaan alkaa lihan syöjiksi. joo, täällä on vähän, vähän, näitä ammuja nyt kyllä, mutta syö, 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 syö. Sitten kun on tullut pieniä lehmiä, niin kaikki aikuiset tapetaan. Joku hetkunen, hetkinen, tässähän on vissiin vielä niinku kaksi ketkä ei ku... What? Okei okay, nämä nää kaikki on, okei. Okay. Sitten... Miks näissä on näin paljon näitä? Ei ku oli, ei siinä ollutkaan paljon, siinä oli ihan vaan muuto. Nää on ihan mukava napsaista vaan tälleen näin. Ja mulla mulle jää kaksi pientä. Paljon jos mä sain 11 nahkaa ja ton Ei sitä nyt ihan... No joo, 11 kirjaa. On siinä aika monta kirjahyllyä, mutta silti. Silti, silti. Olis voinut olla enemmänkin. Paljonkohan näissä menee, että nää kasvattais kokonaan. Oko menee aivan liikaa, en mä jaksa antaa kasvaa omaa vauhtiansa. Mutta joo, nyt tehdään kirjahyllyjä. Paljonkaan me saadaan. Ei me ihan hirveästi, mutta joku verran. Sitten kun se on valmis, niin me voidaan keskittyä kaikkeen muihin. Tai muuhun. Ja siis tarkoitan tuota mun yläkertaa. Noin. Ja... mitäs nää menee? Mä saan kolme kirjahyllyä. Okei. Okay. Elikkä... <coughs> joo. Ei ihan hirveästi kyllä tullu. Mutta ei kai siinä mitään. Pikku hiljaa. Pikku hiljaa. Me nyt voidaan aloittaa silleen, että... Tai no niin, joo. Hmm, hmm, hmm. Aloitetaan tekemään... Ei hei, haluuks... Arr, tää on nyt vähän... Hmm. Hmm, hmm. no jos mä vaan ihan aloitan... Tehä otetaan keskelle ja tehdään tähän rivi. Aloitetaan niinku tekemään tästä näin yhtä riviä niin tehään tähän niinku no kyllä te tiedätte milloin se kirjastot nyt näyttää muutenkin. Ainakin mä uskon, että te et tietäisit. Pitäisikö mun samalla keksi tänne? Tää mun talo kyllä on sen verran hieno, että ei tänne oikein... Tai täällä on vähän kaikki... Tohon mä voisin... Tai siis tänne mä voisin... Tän on ni tähän kohtaan jotain. Hmm. Höh <tos> <tos> nyt mä keksin. Paitsi mä haluan eriväristä puuta. Sitten mä tarvitsen kylttejä. Ja mä tarvitsen kukkaruukkuja. Joku saattaa jo arvatakin, mitä mä teen. Mä haluan tuommoista. No, tossa mulla on valmiina lankkuja. Ja tuolla mulla on kukkarukka. mullahan on ihan kaikkea täällä. No melkein kaikkea. Pari tommosta jäi puuttumaan. Ää, mulla keppe on. Kepeä. Pari kylttiä jäi puuttumaan. Me tehdään näin, niin no niin, nyt riittää. Ja jos joku ei vielä. Ai niin tarvitaan me kukkasiakin vielä. No. Ehkä me kohta ehditään haken niitä. Jos joku ei tajunnut, että mitä mä teen, niin mähän teen... Oho, nyt muuta meni vääriä puita. Mä teen siis ihan tähän. Hetkinen, aivan näkyy. Oho, mä laskin väärin. Nää kyltiteen muuten todellakaan riitä. Hups, mä tarvitsen vielä kolme. eli yksi yksetti. näitä. Näin nyt riittää. Tämmöisen ikään kuin pöydän. Heitä siellä laitetaan kukkia, kukkasia päälle. Sit näyttää muuten hienot. Noin, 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 noin. Ja sitten ne itse kukat. Onko mulla invissä? Ei. Laitetaan hiinää siihen. Eikö olisi ihan hyvä idea? No niin, mutta täällä mulla olisi ollut niitäkin. Tai olisi ollut heti, olisi pitänyt ajatella loppuun saakka. Me saadaan neljää eri kukkaslajia siihen. Noin, noin. Eikö hei, tommonen meillä oli jo. Ja sitten... voikukka tuohon ja... hetkune tossa, pinkki tulppaa, niin. Noin. Tämmössä mä teen tohon noin. Nyt se ei näytä ihan niin autiolta siitä kohtaa. Mutta joo, mutta joo, pitäisköhän tässä keksi jotain hyödyllistäkin. Pitäisikö mun tehdä kuartsista jotain? Hmm. Hmm. Tai mä voisin käydä katsoa sitä mun patsasta loppuun saakka. Tai sit mä voisin alkaa aloittaa tekemään laivaa. Hmm. Hmm, hmm. hmm, hmm, Tai siis semmoista tietyllä... Tai sit nyt, että mä saan tän tästä pois, niin mä teen itselleni hevostallin. Tuolla on jossain se. Paljon spidereita ainakin. Minäkään mun kannattaisi tehdä se. Mä en halua sitä tähän tehdä. Mutta niin kun, Hmm. Koska siis tähän tulee mun hieno satama ehkä jossain vaiheessa. Hei, mut mullahan on täällä näin tämä viljapelto, mitä mä en enää tarvitse. Niin mähän puran tän ja teen tän silalle sen hevostallen. Tähän oli loistava idea. Koska mä hän saa nykyään ihan noista lehmistä tarpeeksi lihaa niinku ruuaksi. Hei, mikä tuolla tallustelee? Enderman, okei. Okay. Terve. Mun talon on sentään jättäneet vielä rauhaa mä en edes tiedä, että ne niin noita pelaajien pistämiä blokkeja. Eiköhän ne ota, koska siinä on kumminkin varsin iso, voisin sanoa, meemi, että Endermanit varastaa tavarat, niin en tiedä. Eiköhän ne ota, koska... No joo, unohtakaa. Olen tullut siihen tulokseen, että ne ottaa ihan mitä tahansa blokkeja. Aina nyt kun me hakataan nää viljat tästä, tai mun olisi siemeniä muuakin, tai en mä tiedä, ei välttämättä itse asiassa olisikaan, niin mä voisin tuon mun pellon istuttaa loppuun Tai no, en mä ihan vielä. Mä ensiksi vaan hakkaan nää viljat pois tästä. Sen jälkeen mä teen sen. Tai joo. Ja uimuri käynti. Tälleenhän tää menee nätistä. Sitten mä teen tosta niinku jonkun polun menemään tuolta talon tuolta puolelta. Sitten on hyvä. Tai me voidaan tietysti lähteä tosta noin aina. En vielä tiedä, että miten tämän tulen tekemään. Ja sittenhän kun me tukitaan nämä, mä käyn hakeen dirttiä jossain vaiheessa, niin sitten hän alkaa muuttua normimaisesti. Ainakin luulisin. Ja olen jopa melko varma siis joo kyllä. Kyllä, kyllä. Sit hakataan nämä pois. Koska näillä ei tehdä mitään. Minkäkään kokonen talli. No mulla on tällä hetkellä vain yksi hevonen, niin... Mä tarvitsisin jostain toisen. Hmm. Olisikohan spav Spavnilla olla, en mä tiedä. Jos jollain olisi tota useampi hevonen, niin mä kyllä voisin ottaa lahjoituksena vastaan, on en mä tiedä. Koska mä en yhtään tiedä, että mistä olisi semmonen biomi, mistä niitä löytäisi valmiina. tai <tä> mihin niitä spavnais. Joo, sit haetaan dirttiä. Dirtti, dirtti. Vai olisiko mulla invis? Ei, ei tietenkään. Miksi mulla olisi? Paitsi että niin, mä tarten kummiskin sen. Oh, ai niin tää on. tääkin pitäisi purkaa ehkä jossain No antaa olla vielä. Mä tarten sen leadinkin tota noin. Olisikohan Spavnilla jossain niinku jotain limaa. <laughs> Olisiko jollain limaa? Että mä saisin tehtyä liidin. Vai liishien mä en tiedä mikä sen nimi on. Mut semmonen, että mä saan ton hevosen talutettua sinne talliin sitten. Mut nyt ensiks tehdään se talli. En tiedä yhtään millaisen tulen tekemään. Se kyllä näyttää ihan hienolta tuolta toi. Tai no ei se nyt vielä kovin hienolta, kun se on vaan tommonen 2D tai vähän niinku 2D-tikkukko, mut kyllä sit kun se saa levennystä ja syvennystä. Mut joo, toi kruunukin näyttää tosi tyhmät, kun toi on noin tommonen lättänä. No joo, sitä tullaan vielä muuttamaan, aika huoliko. Pääasia on, että se näkyy sieltä. hei, sinne on jäänyt viljaa. Okei, okay. terve, mistäköhän sä tulit? <tuh> Ei mitään käsitystä. Jostain pusikoista hiipi. No ei onneksi. Onneksi oli tämmössä paikka, missä nimenomaan ei ole yhtään mitään. Niin... Ei haitanut yhtään, vaikka pääsikin räjähtämään. Mutta joo, hei, sitten mun pitäisi keksiä hevostallelle joku designi. Hmm, minkälaisia on niin keski keskiaikainen hevostalli? No joo, mä tulin just siihen tulokseen, että mä en keksi mitään, niin mä joudun tekemään vähän taustatutkimusta, että minkälaisia ne oikeasti oli. Niin tehdään sitten vaikka ensi osassa tai jossain osassa. Mä, tai sitten mä voisin nyt kyllä lähteä takaisin tonne patsaalle. Oliko mulla netherbriksejä jossa jäljellä? Eikä niin niinhän mä oon vielä käyttänyt niitä muuten ollenkaan. Toh, nyt me voitais alkaa tekemään vähän niinku jo sille semmoista ns-leveyttä sellaista. Ei tää toinen lehmä on kasvanut. Aina koska mä syötin sille viljaa. Mähän voin syöttää tälle toisellekin viljaa. Että he kasvaa suureksi ja vahvaksi. No niin, hei, sä... Ei sitten. Ei sitten. Tai no niin, jos sehän tuli mieleen muuten, että aivan mä olisin tota. No mä voin aina käydä lainaa. Eiköhän spawnille jotkut farmito niin mä olisin, mä kyllä tarvitsin niitä. Mulla on noin mun toiset farmit, mutta ne on koristefarmit kyllä, niin en mä niitä oo käyttämässä. Pääsinköhän mä... No niin, hyvä. Sitä mä muuten pääsen varmaan ihan tonne saakka. Näin, kato. Ei paljon tarvitse rakennella mitään, kun voi vaan hyppiä enderperleilla. Mut joo, jos nyt aloitetaan sille, että me... Pitäisikö mun tehdä tälle jotain armorin poikasta? Tää on niin joo, sit mun pitäis kyllä tehdä se jostain aineesta. Vai pitääkö? Hmm, hmm. Kyllä mä sen varmaan... Mä tunnen jostain tekemään sitten arvori. Tää naama nyt hyi kauhea. Kauhistuksen kanahäkki. Mitä pitää muuttaa? Ensinnäkin me tehdään tästä... No ihan ensiksi mä käyn kyllä purkaasta sitä. mä muuten hakkuun mukaan? Otin. Nyt me päästään testaamaan tätä meidän superhakkua. No tämä nyt ihan hirveän nopea. Oho. Vaikka tää sarppi vitonen onkin, ei sarppi vitonen, onkin, niin ei tää nyt silti mikään ihan älyttömän nopea. Onks tää edes? On se f vitonen. Kyllähän tää on niinku nopea, mutta ei tää niin no Mä kuvittelin, että tää olisi ollut kuin f 5 timantilla tai kultalapio tohon hiekkaan, mutta... Ei sitten, ei sitten. Eikö se, eipä sen niin paljon haittaakaan. Sitten. Näin. Nyt siitä tulee vallan mainio. Sitten käydään tekemään toiselle puolelle samanlainen. Mitään kasvonpiirteitä mä en pysty tähän tekemään, koska tää on kumminkin sen verran pieni. Hei täällähän on aloitettukin toi toinen puoli. Niinku nyt tää saattaa näyttää vähän fiksummalta edes. Edes vähän fiksummalta. Op. Come on, come on. Mä en halua tippua tästä. Noin. Hyvin yltä. Noin. Nyt se on ihan swaggy. Swag, swag, swag. Ja joku sanoi, että mä voisin tehdä tälle jotain hartioita tai semmosia, mutta mä tuun tekemään tälle semmoseen rintapanssari, missä on niinku jutut, niin mä en vielä murehdi niistä. Mutta joo, sitten ei kai tässä enää oikein mitään muuta ole kuin sitten ne kaikki armorit sun sellaiset. Eikä me tarvitaan sitten niinku sitä materiaalia, mistä me... Vai pitäisikö mu tehdä... Mä tuun varmaan tekemään niinku puoliksi kuartsista puolesta puoleksi ja sitten se, sinne sekaa jotain stompriksejä ja semmosia, että saadaan tehty hieno. Mä nyt voisin, mä, tota, jos mä vaikka teen. Tää on sen mä kyllä ainakin haluan tehdä kuartsista sen. Tänne niin joo, mutta jos mä teen silleen niin kun sen pohjan niin kuin tästä näin, mä teen ne yksityiskohdat kuartsille, sen ihan olkapääsuojukseen tai semmoseen se. Se niin kuin tulisi niin kun, tästä. menis niinku tänne oikee. Toi on turha. Ei meiltä loppuu aika ihan kohta tästä jaksosta. Silleen niinku... Tässä on nyt niinku silleen se, ja itse niinku... Tulis silleen niinku... Vähän niinku mä ajattelin jotain niinku tämän tapasta. Ja sitten niinku. Noin. Näyttääks nyt yhtään miltä? No ei se nyt vielä, kun siinä on mitään niitä kvartsisia osia, mutta kyllä se kun saadaan niitä siihen, että tehdään oikeastaan tää tälleen. Kyllä se kun me saadaan sitä kvartsia. Joo! Rip! <coughs> Kiitos kaikille, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa tykkäysnappia ja tilata kanava, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Mä tästä juoksen hakemaan mun kamoja ja me nähdään seuraavan osan parissa, että siihen saakka se olisi. Moi moi. Moi.